Ennen kuin voit ottaa Moodlen käyttöön, sinun pitää kirjautua Office 365:een, eli näin. Jos tämä on ensimmäinen kerta, määrittele kieli ja aikavyöhyke. Kun olet päässyt 365:een, eli mailiesi, valitse uusi välilehti. Kirjoita tähän moodle.eforum.fi. Kirjaudu aina käyttäen tätä linkkiä, eduvaasa.fi. Ja ennen kuin pääset käyttämään, sinun tulee määritellä etunimi, sukunimi ja sähköpostiosoite. Kielen voit valita täältä. Tässä sinun tulee kirjoittaa nimi ja sähköpostiosoite. Ja tässä on tärkeää, että kirjoitat sähköpostiosoitteen oikein. Ja tallennat tiedot. Tämän jälkeen minun tulisi palata sähköpostiini, jotta voin varmistaa tämän viestin. Palaan tänne sähköpostilaatikkoon, löydän tämän automaattisen viestin ja klikkaan tätä linkkiä. Ja tämän jälkeen Moodle on käytettävissä.